Terve, se on 5 kautta 5 Jusu täällä taas ja mä kysyn taas Snapissa, että lähetätte hassuja vismainoksia ja tänään me katsotaan hassuja vismainoksia. Ei mua kiinnosta. Tässä meillä on hyvin nerokas keksintö nimeltä Car Fuel Saver ja te katsotte sitä, se on, se on, toi menee sinne juttuun mihin sä laitat autolaturin ja sit siinä on vaan valo. Kysymys kuuluu, miten... Tämmönen säästää bensaa. No se on hyvin yksinkertaista. Bensa mukissa on yhtä kuin bensa mukissa plus säästettävä bensa. Miten tämä juttu, mikä käyttää sähköä, säästää bensaa? Mitä Brr, tuo tää nyt meinaa? Fuel equals fuel plus saving part. Tästä itse tuli monta tämmöstä. Tää on jostain Snapchat-mainoksesta, missä joku pyörittää porakoneella banaania. Miksi? Mä en tiedä se voisi vaan nimetä, että se on se keskiaikainen, mikä Plague Doctor, mutta nä, Se so on Let Her birds Long. Let Her birds Long. Miksi sä haluisit sun auton selkänojaan tämmösen? Tällä on tabletti ja puhelin. Niin kun siellä on puhelin lataamassa, ja sit siinä on erikseen tabletti. Siellä on vielä kolmas puhelin, tai siellä on toinen puhelin tossa noin. Siellä on tabletti ja kaksi puhelinta. 50 sentillä tommonen räikkäsetti. Mä luulen, että sieltä ei tule yhtään mitään. Hiuksiin tommoset dreads. Miten mä oon noin tehty? Onko noin vaan jonkun tommoset, mitkä on leikattu irti ja sit vaan postitaan niitä eteenpäin? Tää näyttää siltä, että... Mä luulen, että mä, mulla on semmonen fiilis, että kissa olisi hyvin ei onnellinen tästä tuotteesta, mutta sillä on 4 kautta 5 tähtiä, eli sen on pakko olla hyvä. Okei, okay, tän on pakko olla lella, mutta oikeesti. Sinko, muovinen sinko. Ota tommosen mukaan tonne lentokentälle. Voiko ne takavarikoida sitä? Mä en tiedä miten lentokentät toimii, saaks ne ottaa jotain, mikä näyttää aseelta. Mut kelaako sä kävelisit siitä checkoutin läpi tommonen selässä? Ne on kai kalastukseen? koska tuolla lukee realistik, mikä tarkoittaisi, että ne, on, ne ei ole niinku oikeet. Miten ja like my meat now, pani hirven messästysseurueissa, Hunter Auto Window Tarra for Truck. Tai se eppinen, mä haluun tämmösen. Öö, mä tiedän kaverin, jolle tää kelpaisi. Ok, mä tiedän miehen, joka haluaisi omistaa tällaisen. Ja mä haluaisin huomauttaa, että tämä maksaa normaalisti 430 euroa. 430 euroa. Että sä saat jalan, missä on reikä. Onks tää nyrkkirauta? Mä oon aika varma, että sä et saat tilata netistä nyrkkirauta. Mä oon 87 prosenttia varma, että tulee hyväksy aseiden maahan kuljettamista. Ah, täällä on taas tämä öö, Mushroom, se on luova sieni. Se ei ole mitään muuta kuin luova sieni huulipuna. Venäläinen talvihattu uskanta Neuvostoliittoa armeijan tunnuksella. Mutta jos siinä on Neuvostoliiton tunnus, niin onko se silloin venäläinen? No vähän niinku sama asia, mutta ne on, ne on niinku että siinä niinku missä oli ennen Neuvostoliittoa nyt vaan Venäjä ja se on niinku eri juttu. Eikä. No mut kuitenkin joo. Pois tuuletusaukkojen päältä. Me saatiin Vasapilta vastaus, Large area Hanging S. Super Educational Kids Toy, Building Blocks, Gun Model, Building Kit, Assembling Pistol, Desert Eagle, Children Assembled Toy Bricks. No juuripa se. Maple Leaf Printing Back. Jep. Maple Leaf. Se se on. Siinä on pöksyt, mistä pierastaan ja siinä lukee kesä. Tämä on kesä. Ja tässä on nämä keksintö, millä, Tiettäkö se hirveän tunteen, kun pitäisi kusta vesipulloon. Mut sinne on niin vaikea tähdätä, niin tällä se onnistuu. 5 kautta 5 koiranpentu, 6 dollaria. Tässä on, jos teillä on saatanan tulossa, Niinku lähiaikoina, mutta rahat on lopussa, niin tästä saa halvalla saatanan palvontakaavun. 5 kautta 5. Mä sanon varmaan 5 kautta 5 ihan liikaa. Vamen Saikulin underwear, ja sielläkin on pieru. Pyörän penkki. Miten toi on Saikulin underwear? Miten polkupyöräilyyn pitää olla erityistä alusvaatetusta. Harmittaako teitä, kun teidän koira ei näytä ökyrikkaalta? No tässä on AirPodit koirille. Miksi? Mä en tiedä, mutta mitä toi koira kuuntelee? Middle age and elderly people, short curly hair, silver gay, grey, short hair high. Miinus 91 prossaa, siitä, että saisi tommosen keski naisen. Yleensä jos itse hommaa tommosen keski naisen, niin se on aikamoinen homma. Mut nyt sen vaan saa tuolta. Siinä oli joka ikinen hyvin hauska vistuote. Jos haluat lähettää niitä minulle, tässä on minun Snapchatini. Mutta älä pistä niitä ennen kuin mä pyydän. Tilaa tää kanava. Jos sä et tilaa tätä kanavaa, niin putous ohittaa mun kanavan tilauksissa. Joten, haluat sä, että putous voittaa? Munavies vastaan Jusu. Jusu voittaa.